pitkästä aikaa ruokavideo. Purukuntin pataa tekeillä. Katsotaan ensin raaka-aineet. Tuossa on naudan palapaisti. Lihoja tuommoinen kilo 300 grammaa. Siinä on pari pakettia pekonia. Siinä on sipuleita 6 kappaletta. Sitten siinä on valkosipulin kynsiä. Niitä on jo tuossa 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta niitä. 4 tuollaista porkkanaa. Sitten tuolla on tomaattipyrettä. Tuo ei tule ihan kokonaan. Tuolla on pari kappaletta. Säilykepurkki herkkusieniä. Tietysti tuoreita olisi parempia. Sitten on yksi lihafondi siinä. Punaviini. Tämä on alkoholiton versio. Sillä ei ole nyt mitään merkitystä. Onko alkoholia vai ei, koska se alkoholi sieltä haihtuu joka tapauksessa. Sitten maustepuoli. Suolaa. Tuossa on laakerin lehtiä. Musta pippuria. Ja timia. Ja hommahan alkaa nyt sillä, että nuo valkosipulin kynnet tuosta pitäisi murskailla sipulit, kuoria ja lohkoa. Ne saa jäädä aika isoiksi silleen ja porkkanat kuoritaan ja pätkitään. Niin minäpä aloitan nämä alkuvalmistelut tässä. Joo, siinä on nyt porkkanat. Kanat kuorittuna ja pätkittynä. Joo, siinä olisi nyt sitten sipulit kuorittu ja lohkottu. Ja nämä saa todellakin jäädä tälleen vähän isommiksi. Ja sitten siinä on pari pakettia pekonia ihan tolleen nippuina. Nää tästä vaan tästä päästä leikellään tuosta noin niin kuin vähän pienemmiksi. Joo, ja nyt on pekonikin siinä sitten silputtuna. Ja siinä on nyt sitten valkosipulikin. Valkosipulikin sitten 60 murskattuna. No niin, nyt alkaa olla toi pannu tuossa pikkuhiljaa kuuma, niin lihapalat täällä nyt sitten kohtuullisissa erissä. Ensin valotetaan pienissä erissä, ettei pannu jäähdy liikaa, niin vedetään niin sanotusti pinnat kiinni. Ja tottahan toki niitä samaan aikaan voi ruskistella myös tässä rautapödässä. Joo, tässä vaiheessa nyt kun on lihat ruskistumassa, niin heitetään tässä vaiheessa jo suolaa sinne. Ei kovin paljon, koska pekonissa on sitten myös suolaa ja sitten sinne tulee se fondi tulee. Ja musta pippuri siitä semmoinen puolteen lusikkaa nyt tuonne alkuun. Se tuossa on vielä loput lihapalaset on tuossa vielä ruskistumassa. Nyt aloitin sitten pekonin paistamisen. Tässä välissä oikeastaan voidaan heittää herkkusienet jo tonne pataan. Koska tuo lähtee tuosta sitten uuniin kohta. Ja tuosta noi valkosipulit täytyy tuonne laittaa myös. Joo, se alkaa sulla nyt pekoni siinä vaiheessa. Pääsee pata tästä. Tulee nyt sen verran iso tästä padasta, että saa nähdä kaikki mahtumaan tänne. Tuo ruskee klöntsä tossa, niin se on se lihafondi, sen heitin tuohon.
en saanut sitä yhdellä kädellä siihen menemään. Siinä on laakerin lehdet. Sitten laitetaan tässä välissä timjamia sinne. Sellainen pari teelusikkaa arviota. Sitten pitäisi saada mahtumaan vielä nämä sipulit ja porkkanat. Joo, siinä on sipulit ja porkkanat nyt. Kaikki on samassa siinä. Aika täyteen tulee, mutta se kyllä vajenee siitä sitten, kun nuo sipulit pehmenee. Mun pitää nyt taas sekoittaa vähän. Tarvin kaksi kättä. Nyt sitä on pikkusen siinä sekoiteltu ja vähän hankala nyt sekoittaa kunnolla, kun sipuli on vielä niin isona lohkoina. Mutta nyt kaadetaan tää punkku tänne. Nyt se lähtee uuniin ja tuossa tunnin pari päästä, kun sipulit on vähän pehmosempia, niin toi vähän kyllä vajenee toi pinta ja sit päästään sekoittamaan vähän paremmin. No niin, nyt tuo on ollut jo uunissa reilun tunnin. Unohtui tuo tomaattipyre sinne sen laittaa äsken, niin alussa, niin se meni nyt sinne. Ja sitten vähän sekoitellaan tässä vaiheessa sitä ja sit se lähtee kohta takaisin sinne uuni. Tää on aika täynnä tää pata, mutta siitä se alkaa vajenemaan. No niin. Nyt päästään sitten ruokailemaan burgutin pataa. Tätä maistoi jo kerran. On hyvä. On. Kattokaa miten on mureaa lihaa. Kattokaa miten toi nostaja haarukalla sen kun lohkoo vaan. Että voi veljet sen. Maistuis varmaan sullekin.